No niin, viimeis tosiaan viedään. Mun nimi on Federlein Samuli, ja tuossa on aikaisemmat jampat puhuneet siitä, miten soolon osuus biisissä on yleensä häviävän vähäinen. Silti sitä pientä osaa treenataan ihan sikana, niin kuin Beni sanoi, että sitten tavallaan unohtuu se tärkein, eli kompensoittaminen. Se on täysin totta, mutta mä oon ratkaissut tämän kuitenkin eri tavalla, koska se soolon soittaminen on siistii. Niin mä teen sitä koko ajan. Mulla ei ole lainkaan sitä kompisoittoa. Joten miksei? Nyt tulee sitten aika paljon soolohommaa. Mä teen tätä tosiaan itse ympäri Suomen muota ja pääsen vähän maailmallakin duunaan tätä. Tää on kivaa. Mä esiinnyn lähinnä taustanauhojen kanssa, mutta oon tehnyt tätä ihan bändinkin kerran. Mutta mulla oli rummoissa sen verran kova jävä, että hän soittaa nykyään Wintersonissa ja Stratovarioksissa rumpuja. Ja toki nyt vähän loukkaannuin, että valitsin nämä pikkubändit mun sekoilun sijaan oikein. Terkkuja Rolfille. Mutta sitten mä jotenkin vähän niin kuin jäbät lähti tai sai hyviä tilaisuuksia, mä jäin sitten hetkeksi siihen yksin. Mulla oli itse asiassa mun soololevyn julkaisukiertue oli päällä. Sitten siinä kävi muistaakseni niin, että oliko siinä just rumpali ja basisti sattuu olemaan kipeänä samana päivänä, kun mulla piti olla keikka. Kelasin sitten silviisiin, että keikkojahan ei peruta. Mä en ole eläessäni muistaakseni yhtäkään keikkaa perunut omalta taholta ainakaan. Ajattelin, no fuck it, tehdään se sitten yksin. Mulla sattuu olemaan niin kuin taustoimissa oli rummut ja kaikki. Ja totesin keikan jälkeen, no hitto, tämähän meni kuitenkin kaikesta huolimatta niin kuin ihan jees. Että mä en ollut siihen varautunut lainkaan, että mä lähtisin tälle linjalle. Mutta silloin mä totesin, että siinä oli paljon riskejä ja paljon suunnittelemattomuutta, mutta tosiaan niin se futas. Ja pikkuhiljaa mä sitten menin siihen, että alkoi olla vähän sellainen jätkilleen, no ei te nyt välttämättä tarvitse tulla, kyllä mä voin mennä yksinkin. Ja itse asiassa se on sitten yllättävää kyllä, hyvin yllättävää kyllä, niin osoittautunut mun muusikon uran parhaimmaksi ratkaisuksi. Totta kai mulla on ollut tämä perushistoria, että on niin kuin pikkujäbänä aina haaveillut, että voisi vetää isossa bändissä, niin kuin mainitsin tuossa jossain kysymyksessä. Ja ikinä tullut mieleenkään, että voisi niin kuin yksinään veivailla ympäri ämpäri. Ja monen bändin kanssa yritettiinkin tosi kovaa. Yhden kanssa saatiin jopa kultalevykin, mutta siitä huolimatta niin hommat ei lähtenyt sillä tavalla, kun oltaisiin haluttu. Ainakin me koettiin, että biisit oli hyviä, että missään ei ole mitään vikaa, mutta musahommissa on myös jonkun verran ihan tuurillakin tekemistä, että ei vaan lähtenyt hommat sitten isolleen, ja sitten mä ajattelin, no mulla on nyt niin paljon biisejä, että mä teen soololevyn, mä en suunnitellut mitään sen tiimoilta, siis sen suurempaa, että mulla oli vain läjällinen, mun mielestä viisi biisejä, mä ajattelin, no kokeillaan, mä äänitän ne, mä tein kaikki itse, äänitin ne, ja silloin mä vielä miksanut niitä, nykyään miksaan myös omat biisini. Pistin levyn pihalle, kas kummaa se oikeasti jostain ihmeen kumman syystä, niin myytiin loppuun helvetin nopeasti, ja sitten mä ajattelin, no kokeillaan vähän tehdä keikkoa, ja sitten mä hankin tämän bändin siihen, vanhoin frendeen. Ja en mä ole sitä suunnitellut sen enempää, että vähän, jotenkin keikatkin tuli aika helposti. Niin kuin Joonas tietää, niin keikkojen saaminen ei ole helppoa. Mut usein kysytään, että miten se menee, että miten sä, niin kuin, että soitteleeko baarit sulle tuu keikalle vai miten se homma hoituu. No, ei todellakaan. Et yhden keikan eteen voi olla, että joutuu tehdä siis kuukausia duunia. Ja jotenkin sitten tämän homman kanssa keikatkin tuli aika iisisti. Sitten mä ajattelin, no hitto, okei, mitäs nyt sitten, voisi kokeilla tähän musavideon. No, mä tein aika nopealla pläänäilyllä videonkin sitten, jos tuli ihan jees, ihan hyvä. Parhaani tein, mitä sillä hetkellä pysty tehdä, kolonoskopivideosta. Ja taas kerran kanssa tehdä sekin. Aika pian sen ilmestymisen jälkeen mua lähestyttiin Kiinasta, että hei, sulla on makea meininki, että mä oon nähnyt sun kolonoskopivideon, tämmönen kiinalainen promoottori jäbä. Ja tuut sä tänne kiertueelle? Sitten mä olin, no, tunko. Todellakin tuun nyt, maksatteko te kaiken? No joo, okei. Niin tällainen niin homma alkoi vähän niin kuin suttaantua itekseen. Eli todellakin kansi lähtee, ja mä olin niin kuin tosi yllättynyt, mä en yhtään mitään tätä suunnitellut. Ja tavallaan sen takia mä kysyin Joonakselta, että miten niin kuin härmäläiset ottanut vastaan flamenkon, koska niin kuin, sit mä kelasin, että okei, mä lähden taustanauhojen kanssa tuonne hankkijalippismiehelle soittelemaan pitäjiä ihmeellistä proge-heviä.
tämä on varmaan niin kuin jonkun asteinen itsemurha, mutta ei ole tullut yhtä ainutta niin kuin kommenttia, että hei, come on, jätkä vetää taustanauhan tai jotain muuta. Et porukka ottaa sen vastaan, mitä sieltä lavalta tulee, ja yleensä tullut ihan kiittelee, ja se on myös ollut niin kuin ehkä näistä yllätyksistä isoin, että miten kuitenkin suomalaiset ottaa hyvin tällaisenkin jutun vastaan. Toki pari kertaa on tullut sitä, että hei, voitko vetää Popedaa tai J. Karjalaista biisien välissä. Nyt en kyllä muista, mutta sehän löytyy repertuaarista toki, niin jos joku kysyy. Niin. Ja mä oon sitten tehnyt sen, että kun tosiaan, mut on sitten sitä paranoidia kysytty aika hiton monta kertaa, niin mä teen sit siitä sitten oman version ja muitakin biisejä on kyselty, niin mä soitan ne omilla versioilla. Ja niistä sitten puolestaan on muutama tyyppi vähän pahastunut, että ei toi ollut paranoidi. Mutta sen mä oon ottanut ihan hyvällä itteen, että jes. Että jos joku pahastuu vähän niin kuin sellainen, että ei toi nyt mennyt niin kuin se piti, niin sit mä oon tehnyt sen asian oikein. Ja voin sen ehkä teille esittää. Mut mun piti soittaa biisi tässä, mä jauhan Shaibaani. Tää on mun introbiisi nimeltään Lydian Overture. Katsotaan, mitä Jannun käy. Thank you.
Hei, hobla, tadaa. No mutta, ai että, soittaminen on kivaa. Mä en ole mitenkään suunnitellut mun settiä tässä. Musta on hauska mennä vähän extemporeella. Toisin kuin Beni, hän vetelee aika tollain vapaalla tatsilla, niin mulla sen sijaan mä vedän taas aika tiukasti sovitettuna. Mulla ei ole hirveästi näissä improvisaatioille tilaa, mutta musta on kiva suorittaa. Mä yritän aina vetää niin kuin kuitenkin saman jutun aina paremmin. Et se on ollut mun motto aina, että tavallaan ei ole olemassa lainkaan helppoja tai vaikeita juttuja, että aina voi vetää paremmin. Ja toki dikkaan improvisaatiosta kovasti, mutta mä otan sen tavallaan haasteena, että kun mä soitan saman jutun, se ei ikinä mene siellä, että oli, no niin, hyvä mä. Ei parannettavan varaa, vaan aina sillä keikan jälkeen vituttaa enemmän tai vähemmän, koska voisi vetää paremmin, niin siihen mä sitten pyrin. Ja ehkä tämmöinen, kysyn itseltäni saman kysymyksen, minkä mä sitten just Joonakselle, kun tuntuu, että sillä menee aika niin kuin mun makuun teknisesti aika vapaasti soitto soljuu, että onko siellä niin kuin mitään probleemia. Tai tällaista niin kuin kehittämisen varaa totta kai on, mutta et mikä on niin kuin hänen fiilis siihen, niin omalla kohdalla se on vähän samantyyppinen meininki kuin Joonakselle, että mä yritän löytää semmoista helppoutta ja rentoutta soittoa, että just samat vanhat jutut, että ei välttämättä kaipaa ehkä niinku uusia likkejä sinänsä tällä hetkellä, vaan just sitä, että pystyy vetämään tätä matskua mahdollisimman iisisti ja rennosti ja niinku nauttia, se on mulle työn alla. Ja se, miten sitä asiaa sitten voi treenata, niin en mä varsinaisesti tiedä, muuta kuin, että vaan soittaa paljon ja treenaa. Ja ihan tekniikkaa treenaan toki aika paljon ja muitakin juttuja totta kai. Mutta jos tulee kymysyksiä, niin heittäkää niitä. Muussa tapauksessa mä soittelen enemmän. Ja tässä on toki muut jampat aika paljon puhunut, niin mä kyllä ihan mielellään soitankin. Joo. Joo, se on Amphisound. Se on suomalainen firma Haukiputaalta. Ja harmi kyllä lopetti bisneksen pari vuotta sitten jo. Tai itse asiassa Amphisoundin bassorakentaja Sampo tekee edelleen virvelirumpuja myös Rockwayn testiin tehnyt joskus, Niken testiin muistaakseni. Ja mulla oli tällainen diili Amphisoundin kanssa 10 vuotta, että mä olin 3 kertaa niiden kanssa Saksassa soittamassa ja Suomessa Finnish Metal Expos kanssa 3 kertaa. Ja siihen aikaan, kun vielä oli tämä hieno tapahtuma ja oli musamessua ja myös Rockwayn kanssa olin siellä. Ja kaikki tällaiset kivat musiikkimessut on aika enemmän tai vähemmän loppuneet vink-vink sinne järjestäjille. Ja mut joo, mulla on 2 kitaraa Amphisoundilta, toinen on kanssa 8-kielinen ja siinä on vähän enemmän speksejä. Siinä on 30 nauhaa, sitten siinä on valot ja kelluvat alla ja muuta. Show-kitara, se oli mun ensimmäinen kitara itse asiassa niiltä. Ja se on hito hyvä kitara, mutta sit mä halusin kuitenkin tällaisen, missä ei ole mitään ylimääräistä. Itse asiassa jos mä tämän suunnittelisin uudelleen, niin tonekin voisi lähteä veke. Siis mä en ole ikinä käyttänyt tonepotikkaa. Ei sitä tarvi. Niin. Jollain jatskeikolla niitäkin väli tulee soitettu. Ne sijaan tonet melkein nolla, ne tulee vähän semmoinen tuhnumpi soundi, niin se on ihan fine, mutta se on aika marginaalista meikäläisen. Kato, se olikin melkein nollasta. ei sitä muuten tosiaankaan tarvii. Ja sit mä dikkaan, että mulla on pikkaus kädellä, vaikka se on aika pientä liikettä, että tässä ei tavallaan mitään olisi niin kuin käden tiellä, niin mä ehkä vielä enemmän tällä hetkellä putsaisin tämän alueen, että tuonne veke, volyymi siihen, mikkikytki voisi olla ehkä vaikka täällä, niin sitten olisi ihan tyhjä, se olisi niin kuin semmoinen tämän hetken päivitys. Olen mä sitä miettinyt ja kiinnostaisi kyllä, että sehän tuntuu ihan sikajärkevältä. Et etenkin näiden kitaroiden kanssa, pikkasen on Viren kanssa leikkimistä, niin olisi se kyllä aika kova. Mä en tiedä, tekeekö sen 8-kieliselle. Ah, okei. Okay. No sit. Niin just, että Ola Englundi. Joo. Okei. Okay. Niin just. Sitä ei jossain kohtaa ollut pari vuotta sitten. Mä olin Ruotsissa soittamassa, että mä siellä Se on, eikö se ole, hetkinen? Ei, nyt mä sekoitan sen tuohon True Temperament-järjestelmään, joka on siis tämmöinen uusi nauhasysteemi, missä on niinku
kitaran nauhavälit suunniteltu sillä tavalla, että kitara on ikään kuin täydellisessä vireessä niin kuin sen puolesta, kun intonaatiohan on pielessä, kun meillä on suorat nauhat, mutta anyways, niillä ei ollut vielä kasikielisiä versioita silloin, mutta all right, kyllä ehdottomasti haluaisin Evertunen. Kaikki, mitkä vaan helpottaa soittamista ja elämää, niin on mun mielestä plussaa, kuten langattomat sydämit. Koreasta mulle lähetettiin tällaiset Belkatin langaton härpäkkeet, niin mä oon heti ihan messissä, jos vähän, että mä koen, että on aika isokin helpotus, kun ei tarvitse olla piuhoja, että se kompuroida niihin ja voi lähteä ahdistelemaan yleisöä kesken keikan ajan. Siinä mä oon vähän kokeillut suomalaisia, että mä menin kerran soittaa soolon yhdellä keikalla, niin yleisössä jonkun tyypin vieren istuu siihen, niin se jotenkin pahastui siitä, mutta vähän sellainen pysy siellä, jolla tuli ihan lähellä. Mut joo, ei mitään, mä soitan vaikka seuraavan biisin ja mä kävin tämän esittämässä TV:ssä, kanssa vähän tähän samaan kategoriaan, että kun pitää yrittää pärjätä täällä pienessä maassa, ja mä aloin kelailemaan, että okei, mä oon nyt tässä tehnyt tätä videoja, keikkailuja, tehnyt levyjä ja ties vaikka mitä itsensä myymistä harjoittanut, niin mitä voisi päästä kitaristina seuraavalle levelille, onko mitään saamoin niin kuin tällainen solo-artistin muodossa, niin mä olin jo jonkun aikaa miettinyt, että no hitto, tuolla on toi talenttiohjelma TV:ssä, että kehtaaksi. Ei kehtaa. Tuli tää mussakin tää suomalaisuus vastaan, että ei vitsi, ei pysty, ei kehtaa. Antiolle. Siinä meni sitten se tuotantokausi, kun ei kehannu. Mut sitten tuli uusi chanssi pari vuotta sitten ja silloin mä olin, no siinä kohtaa mä olin vähän keikkaillut tai mä olin päässyt häpeän tunteen yli. Eli en tuntenut enää muista tunnetta missään tilanteessa, niin siinä kohtaa oli sillain, no vitsi, käydään pölähtämässä ja lähinnä sillain, että näyttämässä naamaa isommalle kansalle, että tämmönen jamppa täällä on ja ei ole mitään hävittävääkään. Tai no on. Onhan se nyt hävittävää, että jos se menee ihan penkialle, niin sitten loppuu nekin keikat. Mutta sen verran luotin itseäni, että kyllä mä nyt jotain pystyn siellä tehdä. Ja pääsin siinä kaksi karsintaa sitten eteenpäin. Ja kyllä se sillain kannatti, että aika edelleenkin moni on niin jo saat siitä talentista jäävä. Ja sain ihan sen asioista keikkojakin. Ja aika makein promovideon, kun mä totta kai rippasin tämän videon sitten netistä omaan käyttöön. Ja vielä jos jotain, niin aikamoinen kokemus oli käydä niin kuin vähän testaamassa itseäänkin, että pystyykö mä vetämään sellainen niin kuin kansa kattoo ja kamerat tuossa naamanneissa, no niin soita poika. Sitten on sellainen yksi chanssi kolminsa aikaa, niin miten menee, niin vähän halusin kanssa katsoa, että selviikö mä siitä. Ja no sen hengissä selvisi. Ja oli itse asiassa jopa ihan hauskaa, että ei ollut pelkästään ahdistavaa. Mutta niin. Eli tämä biisi on nyt siitä, minkä mä sitten tein talenttiin, yritin totta kai kosiskella kaikkia ihmisiä. Tästä tulee nyt se Myrskyluodon Maija. Ja siihen aikaan oli Ruotsi voittanut Euroviisu, tai ainakin josko siinä lähivuosina. Ja musta se oli hyvä biisi. Ja myöskin pistetään samaan biisiin, että meillä on siellä nyt vähän niin kuin klassista, eli Myrskyluodon Maija. Sitten mä ajattelin, no kyllä sinne sopii vähän tämmöinen teknohumppa vielä sekaan. Ja totta kai rokkareille kanssa jotain löytyy biisistä, ja myös iskelmää. Katsotaan, kuka tunnistaa tämän iskelmäosion. Eli tässä on vähän niin kuin kaikille jotain. Jos ette dikkaa, niin voitte poistua.
Näin. Avot. Thank you, thank you. Biisin nimi on Talent 1, kun se oli ekasta lähetyksestä, ei sen kummempaa. No, mikäs oli tämä humppausio? Anyone? Jaa, jaa. Se sai jopa yhden tuomareista kyyneliin. Näin oli. Itse Siltsun siis. No, siellä tuli lopussa tietenkin Siltsun pätkää. Olet kultaa, vai mikä se biisin nimi nyt onkaan? No joo, ei mitään, saatte anteeksi. Jees, jees. Mä tiedän, Nikellä on kanssa tänään vähän kiire keikalle. Jos ei kymysyksiä, mä voin vähän enemmän skulailla. Vai, onko? Joo, totta kai. Ei ole ylä- ja alapuolella, vain alapuolella. Eli mulla on tässä perus kuuskielinen tavallaan niin kuin... Joo, siellä on B ja fis. Fis, joo. Väli se on E:ssä, mutta tavallaan fis on niin kun, jatkaa tuota kvarttien sarjaa. Anteeksi. Niin, voisi jollain, että sitten sä jatkaisi täältä niin kun samaa rataa, mutta tavallaan se niin kun on suurin osa kitarasta on kvarttivireessä, niin tyyliin vitosoinut, niin se jotenkin istui mulle paremmin mun ajatusmaailmaan, että se on siinä. Vireis. Tavallaan asteikot jatkuu sillä lailla jotenkin luonnollisesti. Ja. Joo. On joo. Tiedän yhden tyypin, joka on pistänyt itse asiassa niin kuin yläpuolelle kielen. Siellä on ala H ja ylä A, mutta sitten se menee älyttömän korkeaksi, tai siis ainakin kielen pitää olla kuulemma niin ohut, 0,8 tai niin ohutta kuin löytyy, että se ei enää juuri kestä soittua. Mutta anyway, mä en tavallaan niillä yläsävelillä tee mitään, mitä se antaa. Anteeksi. Niin se on, joo. Että sieltä tulee muutama korkea sevel tavallaan näiden lisäksi. 4 seveltä lisää, niin ei niitä tarvii. Mutta sen sijaan. Ja myöskin näistä, mä oon siis aina digannut matalista vireistä ja kunnon jytinästä. Se on yksi syy, mutta on myöskin, tämäkin on osoittautunut tietyllä tapaa hyväksi valinnaksi tällä valitsemallani uralla. Että jään myös mieleen, ihmisten mieleen paremmin. Ai niin, sä oot se jatkakin, on 8-kielinen kitara. Se on kanssa aika hiton iso plussa, että edes jollain tavalla jää ihmisten mieleen, niin. Mut joo. Tuli mieleen vielä siis se, että ihan vaan välikohdalla, että jos kiinnostaa, niin kannattaa tsekata harppukitara, jos se Yhdysvallassa varsinkin käytetään. Se on käytössä akustinen kitara, missä on harppukielet, sitten se niin kuusikielinen kitara, sitten sulla on harppukieliä 6-8 sillä yläpuolella, ja sitten sinä soitetaan aina bassoa sieltä. Cool. All right, pitää tsekkaa. Joo, jos mä pari biisiä vielä tässä luikautan, niin ei mene koko yötä. Onks ok? Yes, yes. Ja seuraava biisi on kans mun ekalta soololevyltä, löytyy tuolta ovenpielestä, niin käykää investoimassa ja tukikaa köyhänä muusikon alkoholismia. Ja tää biisi on tuolta levyltä Night Demon, tätä mä dikkaan soitella klinikolla. Tässä yhdistyy paljon erinäisiä kitaratekniikoita sekä myös erilaisia vähän niin kuin musastaileja, mistä mä itse dikkaan. Et siis, mä nyt tykkään periaatteessa kaikesta, mutta tässä on toki heavy rytyyttelyä, sitten on vähän niin kuin melodisempaa settiä. Country-musiikki on hienoa, tämä country-osuus on tähän vähän niin kuin jemmattu, mä soitan hybridipikkaamalla, eli plekulla ja sormilla yhden riffin, ja sitten on vähän tällaista ehkä fuusiojatsahtavaa soolon tynkää myös, niin tämä on monipuolinen biisi soittaa, tämä nimi on Night Demon.
näin. Kaiken näköistä, kaiken näköistä. Hyvä. Onks Nikellä kiire kohta keikalle? Mä tiedän. Ei jätä. Noniin. Siitä huolimatta olette tosi hienosti jaksanut täällä suurin osa koko päivän. Arvostan. Ja mulla alkaa kyllä kohta vähän tekee tiukkaa. Mä voin saattaa vielä vaikka pari biisiä, niin onks fine? Puhuttiin tuosta improvisoimisesta, niin mulla on setissä yksi biisi, jossa on pikkasen tilaa sille. Perulaista kansanmusiikkia tietenkin. Niin kuin sanottu, niin dikkaan kaikenlaisesta musiikista. Ja 80-luvun lapsosena suuren vaikutuksen teki näin TV:ssä mainoksen, jossa liihotteli ylväs kondorikotka vuoristossa ja mitäs muuta se mainostikaan kuin bissejä. Mutta hienointa tässä hommassa oli se, että taustalla soi ihan törkeä makea biisi. Jälkeenpäin selvisi, että tämä on Simon Garfunkel, tai siis ei ole niiden biisi, mutta ne on sen ehkä kenties versioinut ekana tästä perumeiningistä. Ja sitten tuli tosiaan tämä ylväs bissemainos. Nappasin siitä kopin ja vähän jalostin sitä eteenpäin. Ja mä oon tähän jättänyt itselleni pienen improvisaatiopätkän, eli El Condor Pasa.
Ai että, yes, yes. Hauska biisi. Bisse-mainosbiisi. Yes. Otetaanko vielä viimeinen schlageri, illan viimeinen, hidas tai nopea, saatte päättää. Soite paranoi. No perhana, se on kyllä mun tosiaan setissä omalla versiolla. Mennäänkö me se vai joku muu? Joku muu, aivan, aivan. Mennäänkö me tilutusta vai jotain vähän enemmän fiilistä? Joo. No niin, kelle tilutusta? Itsepäähän keräsit. Tää on nyt sitten tää mun musavideobiisin biisi, joka vei minut Kiinaan ja homma lähti edes jollekin tasolle. Ja biisi sukeltaa syvälle ihmisen sisimpään. Ja kirjaimellisesti biisin nimi on Kolonoskopy. Ja tää oli tämän levyn sinkku Schlager. Anteeksi. Tässä on nuotteja oikein olan takaa. Tämä oli sellainen biisi, kun mä tätä tein. Mä halusin heti ekaksi biisiksi levyllä semmoisen mahdollisimman crazyn Balls to the Walls-tyyppinen setti. Et tässä, ottakaa. Eat it. Ja siihen aikaan tämä oli niin kun semmoista haastavinta settiä, mitä mä pystyin tekemään. Ja pitkään kelasin, että ei saa että mä en ikinä pysty tätä vetämään livenä. Täysin niin kun ammun itseäni jalkaan tällä biisillä, mutta niinpä sitä sitten vaan äkkiä oltiinkin keikoilla ja piti alkaa suorittamaan. Ja edelleenkin tämä on toki haastava, mutta nykyään se on jopa kiva soittaa. Pitkään se oli vähän sellainen, damn it, olisiko pitänyt kuitenkin vetää 3 soinnon punkkia. Mutta itsepäähän tieni valitsin Kolonoskopy ja näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Kiitokset. We'll be right back.
Noin. Se oli kolonoskopy ja se oli Guitar Meeting Vantaa Legi. Alkuspiikissä sanoin Vantaa piikkiö, mutta mä vähän testasin teitä, että oletteko te hereillä. Me ollaan Ylästössä. Ja hieno paikka, hieno yleisö, mahtavaa. Eikä tässä kummempia. Nyt kaikki on sanottu, kaikki on tehty. Voimme onnellisena jatkaa kohti valoisempaa huomista.